Mä oon Juho Leppänen ja mun unelmana on unelmoinnin kulttuuri. Me tarvitaan sitä. Miksi? Siksi, koska unelmointi on määräävä tekijä tässä sukupolvessa. Me ollaan ensimmäinen sukupolvi, jolla on vapaus ja lähtökohdat ja semmoinen tasavertainen lähtökohta lähtee liikenteeseen elämään ylipäätänsä Suomessa siinä mielessä, että meillä ei oikeastaan ole mitään pakottavaa tekemistä. Ei ole just silleen, että no nyt on just pakko tienata jotain rahaa tai tehdä tämä urapolku tai maksaa tämä joku vanhemmilta saatu sikaiso laina niin kuin loppuun. Tai ei ole semmoisia kahleita, että niin kuin nyt on pakko jotenkin kytkeytyä johonkin. Ja jos tämä niin kuin tuntuu sulle ihan niin kuin, että no totta kai ei ole, että me eletään Suomessa, tämä on hyvin hyvinvointiyhteiskunta, niin joo, kyllä. Mutta sun vanhemmat joutuu maksamaan esimerkiksi opintolaina tai opintorahat takaisin, ja sun isovanhemmat joutuu maksamaan opinnoistaan. Niin siinä on aika iso ero. Ja silloin ei tosi iso ero vielä niin kuin siinä mielessä, että jos sä oot nyt 80-luvulla tai 90-luvulla syntynyt, niin 90-luvun lapset on vielä enemmän pahoja unelmoimaan. En tiedä, onko se nyt sitten heille eduksi. No mutta katsotaan, mitä tämä unelmointikulttuuri, mitä se tarkoittaa. Mitäs jos sä olisitkin Intiassa ja sä olisit ton näköinen tyyppi ja onko sulla siellä mahdollisuudet unelmoida? No, me huomattiin, kun me tehtiin autolla Nepalin reissua ja me kyseltiin ihmisiltä ympäri maailmaa 19 maasta, että mikä teidän unelma on. Meillä oli tuommoinen kyltti, joka käännettiin ja ne kirjoitti sinne toiselle puolelle niiden unelman. Niin Intiassa me ei meinattu löytää ihmisiä, joilla olisi unelmia. Ehkä jos me oltaisiin hengailtu rikkaiden kanssa tai niiden niinku, jolla on hirveästi mahdollisuuksia, mutta niille, joilla ei ollut, niin ei niillä ollut semmoista käsitystä kuin unelmointi. Tämäkin kaveri oli silleen, että no, tämä tykistä ei näy, mutta tuolla on Taj Mahal taustalla. Ja tämäkin kaveri oli silleen, että hei, että mulla voisi olla semmoinen tavoite, kun me 10 minuuttia oltiin tentattu, että mikä olisi sun unelma, niin sen unelma oli se, että jos mä nyt pääsisin tuohon parempaan hotelliin, joka on tuossa tien toisella puolella tarjoilijaksi, niin sitten mä olisin niin kuin hyvässä kohtaa. Ja mutta ehkä tunnetaan tämmöisenä unelmoja tyyppinä tämän Autolla Nepaliin projektin seurauksena. Ja mä sen takia osaan myös ehkä kertoa jotain unelmoinnista ja mä pyrin siitä nytten jakamaan jotain lisää. Onko tämä sukupolvi, tai sanotaanko, onko meidän ympäröivä yhteiskunta semmoinen, että me taistellaan sitä unelmointia vastaan? Jos se on kuitenkin se meidän pääpolttoaine, tämän sukupolven pääpolttoaine, niin onko silti ihmiset, mennäänkö me silti silleen, että no ei, en mä nyt voi unelmoida, en mä saa unelmoida, mun pitäisi mennä nyt niin kuin vanhemmat toivoo taikka semmoiset niin kuin perinnäissäännöt, että mun vanhemmat on korkeasti koulutettuja, niin kai munkin pitäisi mennä korkeasti koulutettuna, tai mun vanhemmat on yrittäjiä, että munkin pitäisi jatkaa yrittäjänä, tai mitä tahansa. Taistellaanko me unelmointia vastaan? Onko se koko meidän yhteiskunta rakennettu sitä vastaan? Ei ole mitään unelmaa, jota ei kannattaisi ajaa takaa, kun meillä on oikeat tai on mahdollisuudet, tukirakenteet ja oikeat motiivit. Hei, siellä mun tyttö nauraa mulle. Ja anteeksi. Mä hämäännyn tästä naurusta. Joo, se on ihana. Joo. Ja, hei, mä kerron vielä tästä yhden jutun tästä meidän rakkaasta tytöstä. Sen nimi on Helmi. Ja me nimettiin se hänet. Me nimettiin rakas Helmimme kauan sitten. Ja sitten sen jälkeen yksi Sonjan, mun vaimon arabikaveri sanoi, että hei, että tosi hieno nimi. Että meillä se on miehen nimi ja se on Helmi ja se tarkoittaa minä unelmoin. Niin, että kyllä mä tiedän jotain unelmoinnista näköjään. Niin,
että ei ole mitään unelmaa, jota ei kannattaisi ajaa takaa. Silloin, kun meillä on ne oikeat motiivit, mahdollisuudet, tuki ja rakenteet. Ja se on semmoinen niin kuin väitös, mikä mulla on tänään sulle. Koska sä oot ehkä rakennettu, jos sä oot tämän sukupolven henkinen lapsi, niin sä oot rakennettu silleen, että sun on pakko ajaa takaa sun unelmia, tai sä et oo tyytyväinen elämä. Mitä sitten Kiinassa? Kiinassa me tavattiin, en muista juuri oliko tämä nainen vai kaikki, jota me kysyttiin sitä ennen, mutta ainoa unelma, mikä me löydettiin, oli se, että mä tahdon olla rikas. Mä tahdon saada rahaa, mä tahdon saada valtaa ja mä tahdon saada niin kuin itselleni mahdollisimman paljon. Ja se oli meille tosi outoa, koska me oltiin tultu kuitenkin Euroopassa, jossa ihmiset unelmoi maailman rauhasta ja niin kuin jostain ihme hötöstä, koska ihmisillä yleensä on mitään hajua, mikä niiden unelma on. Ja sitten tuli tämmöinen. Sen takia mulla oli tuossa äskeisessä slaidissa, että sitten kun on ne oikeat motiivit, niin silloin sä voit lähteä ajaa sun unelmaa takaa, koska jos ei se toteudukaan, jos sä ajat takaa semmoista unelmaa, jossa on oikeat motiivit, niin sä teet koko ajan hyvää siinä matkalla. Jos ei se toteudu, niin sä oot koko ajan tehnyt vaan hyvää. Sehän on tosi hyvä tilanne. Ja sen takia jokaista unelmaa kannattaa lähteä ajaa takaa. Jos unelman arvot on hyvät, sen tavoittelu jo saa aikaan hyvään, vaikka itse tavoite toteutuisi. Isoin tekijä, miksi emme unelmoi, on meidän ympäröivän yhteisön kulttuuri. Ja tämä on ehkä se isoin syy, kun mä sanoin, että taistellaanko me unelmointia vastaan. Tämä on se isoin syy, miksi mä väitän, että me saatetaan taistella unelmointia vastaan. Koska meidän yhteisöt ei välttämättä tue sitä unelmoinnin kulttuuria. Yhteisön kulttuuriin voi vaikuttaa ja sen voi rakentaa. Suomessa on jonkin verran esimerkkejä, esimerkiksi yliopistojen startup-yrittäjäpöhinät ja jotkut tietyt urheilujoukkueet ja niin edespäin, jossa ollaan lähdetty sillä unelmoinnin asenteella liikenteeseen, että hei, että mikään ei ole mahdotonta. Me voidaan saada aikaan ihan mitä tahansa. Ja tästä me päästään tähän pointtiin, mikä Mika Poutala sanoi yhdessä haastattelussa jossain vaiheessa, että unelmat on haaveita, joiden eteen sä olet valmis tekemään töitä. Ja mä oikein haluan sulle tänään niin kuin innostaa, että lähde tekemään töitä sun unelman eteen, koska et sä muuten sitä koskaan saavuta. Mitä sitten, nyt me ollaan seurakunnalla, me ollaan kirkossa. Mitä ihmettä nämä unelmat liittyy tänne? No ne liittyy tänne hyvin oleellisesti, koska kristinusko on maailman ainoa uskonto, joka ei perustu siihen, että me nyt miellytetään Jumalaa meidän teoilla, tai jumaluutta, tai uudelleen syntymistä, tai karmaa, tai kaikkia niitä muita vaihtoehtoja. Kristinusko perustuu siihen, että Jeesus meni ristille, kuoli siellä, ja sen takia me kelvataan Jumalalle. Se on niin kuin ihan mieletön lähtötilanne. Miettikää, että me ollaan Jeesuksen unelmia. Miksi? Koska Jumala jätti tänne ihmiset maapallolle haaveeksi, että hei, Aatam ja Eeva, koittakaa pärjätä, tehkää tästä hieno maapallo. Tämä on mulla haave teidän elämän kohdalle. Sitten me sössittiin se homma, mutta Jeesus oli valmis tekemään duunia sen unelmien eteen. Ja silloin meistä tuli unelmia. Ne haaveet muuttu unelmiksi. Me ollaan Jeesuksen unelmia. Me voidaan luoda meidän yhteisöihimme, seurakuntiin, meidän työpaikoille, meidän kouluihin. Me voidaan luoda unelmoinnin kulttuuri, joka sitten edistää asioita. Joskus se tuntuu siltä, että niin kuin, että tulee vaikeeta. Joskus tuntuu siltä, että ei nyt niin kuin onnistu tämä homma, että niin kuin
nyt tämä näyttää ihan mahdottomalta tämä homma, ei tämä nyt tuu toimimaan. Mutta todellisuus on se, että monesti asiat vaan tuppaa järjestymään, jos yhdessä mennään samaa pistettä kohti ja unelmatkin tuppaa toteutumaan. Me voidaan luoda meidän yhteisöihin, meidän seurakuntiin ja pienryhmiin, niin, soluihin, semmoinen kulttuuri, että hei, että ei meillä ole mikään mahdotonta. Voidaan järjestää jotain tosi isoa tai tosi pientä. Ei sillä ole mitään väliä, mutta me voidaan järjestää jotain, me voidaan tehdä jotain. Meillä on mahdollisuudet tehdä. Meillä on oikeus unelmoida siitä, mitä me voidaan tehdä. Ja kun me lähdetään tukemaan toisiamme, lähdetään oikein niin kuin tsemppaa toisiamme, antaa toisillemme tilaa, niin me huomataankin, että hei, että meillä on tämmöinen niin kuin yhteisö, jossa unelmia vaan toteutuu sen takia, koska me tuetaan toisiamme, me saadaan aikaiseksi asioita. Tässä on vielä kuva, jossa näkyy ero, mikä Autolla Nepalin projektin kautta tuli. Siinä 2009 koulukuva ja 2014 koulukuva. Ja se että niin kun lähtee liikenteeseen unelmoimaan, niin se voi tulla niin isoja asioita, jotka niin kun ei liity ollenkaan. Niin kun, tavallaan ihmiset lähtee sun mukaan unelmoimaan, niin voi tapahtua niin isoja asioita, että et sä edes oikein pysty käsittämään. Niin kuin tuo koulun rakentaminen noille lapsille tuolla Nepalissa. Kaikki on mahdollista. Ja meidän pitäisi tehdä tästä asenteesta meidän kulttuuri, koska Suomi tarvitsee sitä. Me tarvitaan sitä ihan niin kuin taloudellisesti. Me tarvitaan sitä meidän kouluissa, koska niissä on niin paljon pahoinvointia. Me tarvitaan sitä meidän urheilujoukkuessa, esimerkiksi jalkapallojoukkuessa, että me joskus päästäisiin sinne EM-kisoihin tai jotain muuta vastaavaa. Me tarvitaan sitä, että hei, kaikki on mahdollista. Me tarvitaan sitä kulttuuria tänne Suomeen ja me voidaan se tuoda. Ja mä jätän hienon Jari Sarasvuon twiitin voimiin teidät tänään. Eli kulttuuri on väkevin voima yhteisössä. Sen valta on suurempi kuin johtajan, brändin, strategian, ideologian tai prosessien.